No niin, Toni Rautakorpi. Mikkelin Jukureita vastaan toinen kamppailu käynti, joka ensimmäinen unohdettu. Kyllä on joo. Siitä ammennetaan voimaa tähän näin, että lähdetään ottamaan samanlainen alku tuohon kuin Jukurit viimeksi. No niin, mitä veikkaat, mitkä on ne avaimet, mille Jukurit tänään kautta? No kyllä se on kova liike ja taklauspeli, että saadaan sillä horjotettua niiden puolustajien taitavien hyökkäjien. Mites nähdäänkö sulta jatkoaikamaalia tänään tai voittomaalia ihan varsinaisella peliä? No toivotaan näin, että toivotaan, että tulee varsinaisella peliä. Jes, selvä. Tsemppiä. Kiitos.